Moikka! Mä teen nyt tällaisen videon, kaikki mitä sun pitää tietää Jenkkien presidentinvaaleista. Hyppää kyytiin, niin mennään. Heti aluksi mä haluan tunnustaa, että mä oon jonkinlainen vaalifriikki. Oon aina seurannut vaaleja ja niiden ääntenlaskentaa ihan pienestä asti. Muistan jostain lapsuudesta kun meillä katsottiin mustavalkotelkkarista eduskuntavaalien ääntenlaskentaa ja isä sanoi siinä sitten, että nyt taas duunarin leipä kapenee, kun demarit oli menettämässä kannatusta ja häviämässä vaalit. Olisiko ollut vuoden 1975 eduskuntavaalit. Ja siitä lähtien mä oon innolla seurannut erilaisia vaaleja, kaikkea niihin liittyvää ja etenkin ääntenlaskentaa. Siinä on jotain niin kuin maagista, kun seuraa numeroita ja niiden muutoksia ja miettiä, miten vaaleissa tulee käymään. Vaaleja ennen tietysti mä seurailen erilaisia galluppeja ja teen havaintoja tilanteesta. Ja nykypäivänä tämäkin on helpompaa, kun on netin kautta pääsy luotettavan tiedon lähteille. Mä oon muun muassa aikanaan silloin Hämeenlinnassa asuessani pitänyt vaaleista toiseen niin omaa Exceliä ja vaalien tuloksista ja itseni kiinnostavista asioista. Ja samaa mä oon nyt pitänyt täällä Espoossa asuessani ja mulla on aika hyvää dataa, miten vaalit on menneet kotikaupungissa vuodesta 2010 äänestysalueittain ja puolueittain. Ja mä oon aina tykännyt numeroista ja niiden kautta asioiden niin kuin ymmärtäminen ja havainnoiminen on mulle luontaista. Yhdysvaltain presidentinvaalit olleet myös mun kiinnostuksen kohteena. Mä muistan kuunnelleeni radiosta vuoden 1992 Jenkkien presidentinvaalien ääntenlaskentaa, sen etenemistä pienessä opiskelijakämpässäni Mikkelissä, kun Bill Clinton 370 valitsijamiehellä voitti isä Bushin ja Ross Perot hyvinkin selvästi. Jotenkin olen aina myös ajatellut, että Yhdysvaltain presidentinvaalit vaikuttaa myös tänne Eurooppaan ja Suomeen. Mä koin suurta intoa, kun seurasin 2008 presidentinvaaleissa ensimmäisen afroamerikkalaisen presidentin Barack Obaman energistä vaalikampanjaa sekä sitä iloa, kun Obama sitten voitti John McCainin 365 valitsijamiehellä. Ja samoin tietty vuoden 2000 Floridan ääntenlasku oikeuden päätöksineen keskeyttää ääntenlaskenta on jäänyt hyvin mun mieleeni. Mä olin viime talvena aika pettynyt, kun seurasin Jenkkien demokraattipuolueen valintaa presidenttiehdokkaakseen. Ja mä olin sitä mieltä silloin, että vaaleista tulee ennennäkemättömän huonot, mikäli vastakkain on niin kuin Joe Biden ja Donald Trump. Ikääntyvä Biden ja sitten kaikin puolin presidentiksi sopimaton Trump. No, tietysti kesällä mun mieleksi asiat alkoi näyttää sit siltä, että Biden vetäytyy vaaleista ja mä aloin taas innostua Jenkkien presidentinvaaleista. Ja Bidenin sitten vetäytyminen ja Harrisin nopea valinta demokraattien presidenttiehdokkaaksi sähköisti nämä vaalit totaalisesti sit siinä heinä-elokuun vaihteessa noin 105 päivää ennen varsinaista äänestyspäivää. Ja tietysti jäljellä oleva lyhyt aika arvelutti, että miten Harris kerkii tekemään laajan kampanjan ennen vaaleja. Ja se pohdinta on onneksi osoittautunut turhaksi. Nopeasti Harris kampanjatiimeineen keräsi lahjoittajilta varoja kampanjointiin varten ja merkittävät henkilöt on lähteneetkin tukemaan Harrisia. Ja demokraattipuolue rakensi mielettömän nopeassa ajassa kampanjakoneistonsa käyntiin ja silloin elokuun puolivälissä puoluekokouksessa niin siellä oli jo niin kuin täystohina päällä. Harrisin varapresidenttiehdokas Tim Walz on muuten kova Suomi-fani Minnesotan kuvernöörinä ja se mainitsikin tuossa varapresidenttien väittelyssä myös Suomen. YouTubesta on tullut mulle hyvä ja ahkera tiedonkeruun kanava Yhdysvaltojen presidentinvaaleihin. Tubi on pullollaan hyviä vloggareita, jotka tuottaa materiaaleja vaaleista nopeasti myös tänne niin kuin Atlantin toiselle puolelle vanhalle mantereelle. Mä saatan iltaisin katsella useamman tovin videoita YouTubesta ja kerätä tietoa ja mielipiteitä vaaleista.
YouTube on toki pullollaan myös kaikenlaista hippaheikkiä ja etenkin nämä Trumpin makakannattajat on erittäin aggressiivisia ja ahkeria. Mutta hyvällä maalaisjärjellä kyllä niin kuin pian ymmärtää, ketkä on oikeasti niin kuin kohtuullisia, niin kuin kohtuullisen puolueettomia. Ja viimeisimpänä mä oon innolla katsellut YouTubesta muun muassa CNN silloisia suoria lähetyksiä vuoden 2020 vaalien ääntenlaskennan etenemisestä, ja kun sitä seurattiin tiiviisti useamman vuorokauden ajan. Noikin lähetykset löytyy edelleen niin kuin YouTubesta. Sitten toinen, mitä mä seuraan kovasti, on erilaiset gallupit ja sivustot, jotka ylläpitää sitten tämmöistä ajantasaista tietoa gallupeista ja niiden keskiarvoista ja missä niin kuin vaaliasetelmissa mennään. Kuten vloggaajissa, niin tässäkin löytyy minkäkin sortista tallaajaa, jotka tuottaa gallupeja ja niiden yhteenvetoja, jos minkäkinlaisilla intresseillä. Mutta niitäkin oppii hiukan suodattaan, kun katsoo kriittisesti ympärilleen ja viittii vähän tehdä taustatyötä. Mulla on näistäkin sivustoista aika hyvä käsitys, mitkä pitää tässäkin asiassa niin kuin kohtuullista läpinäkyvyyttä. No, sitten mites niin kuin, sitten itse ehdokkaat? No, mä en pidä Trumpista, se on varmaan tullut jo tässä selväksi. Toivoin aikanaan jo Hillary Clintonin voittoa, että silloin se olisi päästy Trumpista eroon. Ne 4 vuotta, kun Trump oli presidenttiehdokkaana, niin oli melkoista kauhistelua, että miten Yhdysvalloissa voi olla tuollainen presidentti. Olin tyytyväinen, kun Biden sitten voitti Trumpin 2020. Mä en oikein voi millään hyväksyä politiikassa semmoista toimintatapaa ja niin kuin käytöstä, enkä hänen politiikkaansa. Ja valitettavasti tällaisesta toimintatavasta on näkyviä esimerkkejä myös Suomenkin politiikassa tällä hetkellä. Trump edustaa politiikassa mun mielestä hyvin epämiellyttävää toimintatapaa, jossa pääasiassa lietsoo vihaa joka suuntaan, löytää syylliset aina vähemmistöstä ja muista ihmisistä, eikä niin kuin pyrikään etsimään yhdistäviä asioita ja luoda yhdessä asioita paremmaksi. Trump käyttää myös vastustajista ala-arvoista kieltä ja tietenkin valehtelee koko ajan. En voi myöskään uskoa, että fiksut konservatiivit, siis republikaanit, on kovin ylpeitä hänestä. Presidentti Reaganin aikainen puolue on kaukana nykypäivästä, mutta ymmärrän, että puolue on Trumpin vanki. Hän tuo puolueeseen äänestäjiä ja kannatusta. Trumpin varapresidenttiehdokas J.D. Vance ei muuten vaikuta yhtään fiksummalta. Hänhän on aikanaan verrannut Trumpia Hitleriin, mutta toki muuttanut kantansa ja vetelee ihan samansuuntaista retoriikkaa nykyään kuin Trumpikin. Mielenkiintoista nähdä, mihin suuntaan puolue menee, kun Trump häviää vaalit. Toinen asia on myös se, että miten Trump ja hänen kannattajat tulee hyväksyä tämän toisen tappionsa. Loppiaisen 2021 tapahtumat saattaa olla vielä pientä niiden tulevien kahakoiden rinnalla. Trumpin Project 25 on myös kammottava. Hän jopa uhkaa siinä vaihtavansa virkamiehet ja tuomioistuimet magalojalisteillaan. Ja viime aikana on myös alkanut näkymään merkkejä, että 78-vuotias ehdokas ei ihan ole enää parhaassa henkisessä ja fyysisessäkään iskussa. No sitten Harris. Mä pidän hänen tavastaan puhua ja ottaa ihmiset. Vastustajiakin voi niin kuin arvostella, mutta kuitenkin kunnioittavasti. Oikeastaan kai pahinta, mitä demokraatit on sanoneet vastustajistaan, Trumpista ja Vanceista, on, että ne on outoja, weird. Kamala Harrisin vaaliteemat mä koen myös itselleni mieluisiksi, että hän puhuu paljon vahvasta keskiluokasta ja sitten naisten itsemääräämisoikeudesta, eli siis aborttikysymyksistä. Ja kyllä mä uskon, että niin kuin ulkopolitiikassa myös Ukrainan tuki jatkuu, mikäli Harris tulee valituksi. No, miksi sitten uskon, että Harris voittaa? No ensinnäkin Harrisin kampanjassa on aivan erilaista imua ja energisyyttä kuin vuoden 2016 Hillary Clintonin ja vuoden 2020 Bidenin kampanjoissa. Harris on saanut ihmiset taakseen ja etenkin ihmiset ympäri maata tekee vaalityötä. Soittelemaan, koputtelemaan ovelle, käymään tilaisuuksissa ja puhumaan yleensäkin vaaleista. Ja monet on kuvaillut, että Harrisin kampanjassa on taas samanlaista energiaa kuin 2008 Obaman kampanjassa. Ja
se on tietysti aika paljon sanottu. Samoin monet julkisuuden henkilöt on kertoneet tukevansa varapresidentti Harrisia. Lista on pitkä, mutta mainitaan nyt tässä joitakin, niin George Clooney, Beyoncé, Taylor Swift, Mark Hamill, Barbra Streisand, Jane Fonda, Matt Damon, Stephen Curry, Billie Eilish, Jimmy Kimmel, Jennifer Lawrence, Spike Lee ja viimeisimpänä hän kantaa otti vahvasti myös itse pomo Bruce Springsteen. Listaa voisi jatkaa vielä vaikka kuinka paljon. Trumpia mä en tiedä muiden kannattavan kuin Roseanne Barrin, Hulk Hoganin ja Teemu ja Sirpa Selänteen. Yhdysvaltain poliittinen ilmasto on myös muuttunut viime vuosina ja maa on kallistunut ainakin liberaalimmaksi. Ja nuoret ikäluokat on enemmän kallellaan demokraatteihin kuin konservatiiveihin. Ja näissä vaaleissa äänestää miljoonia uusia liberaalisempia äänestäjiä ja Harris voittaa Trumpin nuorissa ikäluokissa noin 20%. Nyt vaan niin kuin Harrisin ja demokraattien pitää saada nämä nuoret ja etenkin naiset äänestäjät uurnille. Yksi merkittävä asia, jonka asiantuntijoiden piirissä on nostettu esille, on niin sanottu net favorability, suomeksi kai nettosuosio. Harrisin nettosuosio on noussut heinäkuun lopun sieltä -15 lukemista plussalle ja Trumpilla tuo lukema on noin -10 paikkeilla. Nettosuosio siis tarkoittaa jotakuinkin sitä, että kuinka moni äänestäjistä ennemmin näkee henkilön positiivisena kuin negatiivisena. Tästä voidaan niin kuin arvioida, että Trumpin kannatus on aika tapissa ja hänen on vaikea löytää mistään enää uusia kannattajia. Harris taas nähdään enemmän positiivisena ja hän kykenee vielä nostamaan kannatuslukemaansa ennen vaaleja. Harrisin on siis mahdollista saada tämän arvion mukaan vielä enemmän kantaansa pohtivia niin kuin urnille äänestämään. Samoin myös ensimmäiset merkit postiäänestyksestä kertoo hyvinkin positiivisia merkkejä demokraateille. Edellisissä vaaleissahan äänestettiin kautta maan koronan takia poikkeuksellisen paljon ennakkoon postitse, mutta tällä kertaa näyttää, että juuri demokraateille tärkeissä piirikunnissa on lähdetty äänestämään keskimääräistä enemmän edellisiin vaaleihin verrattuna ennakkoon. Tämä on erittäin hyvä merkki Harrisille. Samoin hyvin merkittävä määrä entisiä ja nykyisiä republikaanien poliitikkoja on antaneet tukensa Harrisille. Puhutaan jopa lukumäärässä noin 200. Ja niin kuin hekin näkee, että Trump on uhka maan demokratialle ja jopa niin kuin perustuslaille. Viimeisimpänä entinen edustajahuoneen jäsen ja nuoremman Bushin varapresidentti Dick Cheneyn tytär Liz Cheney oli näyttävästi mukana Harrisin vaalikampanjatilaisuudessa Wisconsinissa ja lokakuun alussa ja kertoi äänestämänsä Harrisia ja aikoi myös kampanjoida sen puolesta. Myös useat Trumpia presidenttiyden aikana tukeneet sen merkittävät neuvonantajat ja ihmiset on ilmaisseet tukensa varapresidentti Harrisille ja samoin iso joukko, noin 700 henkeä entisiä puolustusvoimien korkea-arvoisia upseereita ja turvallisuuspalvelun virkamiehiä on kertoneet tukevansa julkisella kirjeellä Harrisia ja se on mun mielestä aikamoinen niin kuin merkittävä asia. No, missä nyt sitten vaalien suhteen mennään? Ensin pitää puhua Yhdysvaltojen vaalitavasta. Jenkeissä siis presidentin valitsevat osavaltiosta vaaleilla valittavat valitsijamiehet, yhteensä 538 kappaletta. Voittaakseen vaalit tarvitsee ehdokkaan siis saada enemmistö valitsijamiehistä taakseen, eli 270. Pääsääntöisesti osavaltion kattavissa vaaleissa on niin sanottu winner takes it all -menettely, eli se kuka ehdokas saa eniten ääniä osavaltiossa vie kaikki sen osavaltion valitsijamiehet. Osavaltioiden valitsijamäärät muodostuu suhteessa osavaltioiden asukasmääriin. Noin 39 miljoonan asukkaan Kaliforniasta valitaan 54 valitsijamiestä ja esimerkiksi suurin piirtein väkiluvultaan Suomen kokoisesta Minnesotasta valitaan näissä vaaleissa 10 valitsijamiestä. Osavaltioissa ja niiden sisällä puolueiden kannatukset vaihtelee erittäin paljon. Esimerkiksi Yhdysvaltojen koillisossa sijaitsevassa Vermontin osavaltiossa Bidenia äänesti 2020 vaaleissa yli 66%. Ja ero Trumpiin oli noin 35%.
Ja nytkin jo tiedetään erittäin suurella todennäköisyydellä, että Harris tulee voittaa nämä vaalit Vermontissa ja tulee viemään Vermontin 3 valitsijamiestä itselleen. Samoin voidaan sanoa, että Trump tulee voittaa nämä vaalit esimerkiksi Alabamassa ja vie osavaltion kaikki 9 valitsijamiestä. Näitä niin sanottuja varmoja osavaltioita, jommalle kummalle ehdokkaalle kääntyviä osavaltioita on kaikkiaan 50 noin 40. Käytännössä vaalit ratkaistaan vain 10 niin kutsutussa vaankieliosavaltiossa. Vaankieliosavaltioksi lasketaan ne vaalipiirit, joissa ehdokkaan ero on galluppien mukaan alle 10 prosenttiyksikköä, siis suurin piirtein noin 55-45. Ja käytännössä siis sillä, kumpi saa koko maassa eniten ääniä, ei ole mitään merkitystä. Trump sai molemmissa edellisissä vaaleissa vähemmän ääniä kuin vastustajansa, mutta voitti silti 2016 Clintonin ja hävisi 2020 Bidenille. Näiksi vaankieliosavaltioiksi voidaan laskea aakkosjärjestyksessä seuraavat 10 osavaltioa. Arizona, Florida, Georgia, Michigan, Minnesota, Nevada, Pohjois-Carolina, Pennsylvania, Texas ja Wisconsin. Et niin kuin melkoinen ihme olisi, jos joku muu valtio olisi niin sanottu flip state, eli vaihtaisi puolta edellisistä vaaleista. Näistäkin osavaltioista tämän hetken vaaliasetelman mukaan niin kuin näyttää siltä, että Floridassa, Minnesotassa ja Texasissa toisen ehdokkaan etumatka on jo tällä hetkellä sen verran suuri, että nekin näyttää jo ratkenneen. Et Harris vienee käytännössä Minnesota ja Trump Florida ja Texasin. Jäljelle jää siis vain 7 osavaltioon. Näissä se presidentinvaali ratkaistaan. Pohjoisen niin sanottuun ruostevyöhykkeeseen kuuluu duunarihenkiset Wisconsin 10 valitsijamiehellä, Michigan 15 valitsijamiehellä ja Pennsylvania 19 valitsijamiehellään. Kaakon aurinkovyöhykkeen osavaltiot Pohjois-Carolina 16 valitsijamiehellä ja Georgia niin ikään 16 valitsijamiehellä. Läntisistä osavaltioista Nevadassa valitaan 6 valitsijamiestä ja Arizonasta 11 valitsijamiestä. Ja näissä 7 osavaltiossa on siis kaikkiaan niistä 538 valitsijamiehestä jaossa enää vain 93 paikkaa. Tällä hetkellä näyttää, että siis noi osavaltioiden tilanne on sellainen, että Harris johtaa suurin piirtein 226-219, kun lasketaan nämä niin sanotut varmat vaalipiirit. Eli tullakseen valituksi Harris siis tarvitsee näistä 7 osavaltiosta 44 valitsijamiestä ja Trump 51. Simple as that. Helpoin tie Harrisillehän on viedä nuo 3 ruostevyöhykkeen osavaltioon, Michigan, Wisconsin ja Pennsylvania, ja niillä se kaappaa juuri tarvittavat 270 valitsijamiestä ja tulee siten valituksi presidentiksi. Trumpille noin 3 osavaltiota ei pelkästään riitä, että hänen tarvitsee vähintään esimerkiksi voittaa 4 muuta osavaltioa ja sitten vielä yhden näistä 3 ruostevyöhykkeen osavaltiosta. Sitten mennäänkin siihen, kun aletaan lähestyä vaaleja, että millä palapelin osasilla kumpikin ehdokas voi tuon 270 saavuttaa ja voittaa vaalit. Ja sitä sitten silloin vaali-iltana seurataan. No, mitäs gallupit sitten sanoo tänään, kun vaaleihin on aikaa vajaa 3 viikkoa? No ensinnäkin Harris johtaa siis valtakunnallisten mittausten keskiarvoa vähän lähteestä riippuen noin 3 prosenttiyksiköllä. Mutta kuten tuli todettua, niin kokonaisäänemäärällä ei ole vaalien voittajan kannalta merkitystä, vain voitetut osavaltiokohtaiset valitsijamiehet ratkaisee. Kuten oli puhetta, niin Harrisille riittää voittoon nuo 3 ruostevyöhykkeen osavaltio, Michigan, Wisconsin ja Pennsylvania. Mun mielestä luotettavimman vaalianalyysisivusto VoteHubin mukaan Harris johtaa noita kaikkia. Tosin hyvin pienellä marginaalilla, kutakuinkin noin prosentin erolla Trumpiin. Ja nuo erothan siis mahtuu 2-3% virhemarginaaliin ja ne on edelleen hyvin pieniä, mutta antaa suuntaa missä ollaan. Samoin Nevada on tällä hetkellä noin 1% erolla menossa Harrisille ja tämä tarkoittaa sitten, että Harris saa tarvittavat yli puolet valitsijamiehistä, tarkemmin ehkä 276. Ja
Trump johtaa puolestaan galluppeja Arizonassa, Georgiassa ja Pohjois-Carolinassa ja jokaista noista noin 1%. Et näin Trumpin valitsijamiesmäärä olisi 262 ja tuloksena olisi sisukas toinen sija. Mikäli siis otetaan huomioon mahdolliset virhemarginaalit molempien ehdokkaiden maksimivalitsijamäärissä, niin liikutaan ehdokkaiden osalta maksimissaan jossain 310-315 paikkeilla. Eli siis jos gallupit näyttää virhemarginaalin verran liikaa Harrisille, niin Trump voittaisi maksimissaan Harrisin noin 310 versus 230. Ja jos taas gallupit näyttää virhemarginaalin verran liikaa Trumpille, niin Harris voisi voittaa maksimissaan joku 315, 225 tai jotain sinne päin. Nämä on siis kaikki virhemarginaalin sisällä, että noin iso se vaihtelu sitten kuitenkin on, vaikka on pienet virhemarginaalit. Mutta tätä isommat muutokset valitsijamiesmäärissä olisi jo sitten selkeitä muutoksia kannatuksessa ja voitaisiin puhua niin kuin landslideista tai niin kuin melkoisesta yllätyksestä. Todennäköisyys Harrisin voitolle erilaisissa tietokoneennusteissa on tällä hetkellä noin 55 kertaa 100 ja Trumpille noin 45 kertaa 100. Ja jostain syystä vedonlyöjät antaa Yhdysvalloissa niin kuin hiukan pienempiä kertoimia Trumpille ja ne on siis sitä mieltä, että Trump voittaa. Mutta siis tehän tiedätte, että mä sanon sen nyt tässä, että Harris voittaa. Jos pitää antaa tarkempi veikkausta, niin mä sanon, että Harris saa juuri rikki ton maagisen 300 valitsijamiehen rajan. Sitten tietysti yksi hauska, mitä voisi vaikka veikata, niin oli se, että kuinka kauan menee siitä ensimmäisten vaalihuoneistojen sulkeutumista siihen asti, kun isot mediayhtiöt kykenee julistaa vaalien voittajan. Vaalit pidetään siis tiistaina 5. marraskuuta ja ensimmäisissä idän osavaltioissa ne vaalihuoneistot sulkeutuu kello 7 illalla paikallista aikaa, eli Suomen aikaa noin 2 yöllä siellä keskiviikon puolella. Ja viimeiset vaalihuoneistot sulkeutuu 5 tuntia myöhemmin Alaskassa ja Havaijilla, eli kello puolilta öin sitä itäistä aikavyöhykettä, eli Suomen aikaa on 7 aamulla. Viime vaaleissa vuonna 2020 Bidenin lopullinen voitto kyettiin julkaisemaan vasta reilun 3 vuorokauden päästä vaalihuoneistojen sulkeutumisesta lauantain puolella. Nopeimmillaan viime vuosina voittajan julistus tapahtui vuonna 2008 Obaman ensimmäisellä kerralla, kun hyvin pian tuon vaalipäivän iltana heti kello 11 jälkeen itäistä aikavyöhykettä, kun nämä lännen isot osavaltiot, Washington, Oregon ja Kalifornia oli sulkeneet ovensa ja saaneet niin kuin riittävän määrän ääniä lasketuksi. Mä veikkaan, että pitkälle mennään tälläkin kertaa, mutta ei nyt ehkä ihan 3 vuorokautta. Mä sanon, että vaalien voittaja selviää Suomen aikaa noin torstai-iltana 10 uutisten aikaa, eli 2 vuorokautta ensimmäisten vaalihuoneistojen sulkeutumisesta. Mutta joo, tässä tää. Mä laitan tuonne kommentteihin hiukan niitä linkkejä, mitä mä seuraan YouTubesta, eri vloggareja ja sitten nettisivuja, mistä mä seurailen noita galluppeja. Ja kommentoi säkin tonne alle, mitä mieltä sä oot tulevien Jenkkien presidentinvaaleista. Ja jos nyt tykkäsit tästä videosta, niin paina tuolta alta tilaa painiketta ja pääset tällaisten videon pariin tulevaisuudessakin. Se on moi moi ja nähdään.